Joo, no nyt aika paljon on tehty tämmösiä nude kautta luonnollisia kynsiä. Elikkä täällä on tämmösiä aika maanläheisiä värejä. Harmaita ja vaaleampaa ja tämmöstä rusehtavampaa sävyä. Onko olemassa jotain syksyn trendejä? No syksyllä aika paljon on tummia värejä, elikkä luumu, punaisia sävyjä. Ja sitten näitä tumman sinistä, violettia, mustaa, tummaharmaita. Eli mustakin on nyt muodissa? Joo, kyllä se on usein. Näytä omia kynsiä. Mulla on nyt tällaiset mustaa ja harmaata. Eli onko tavallista, että laitetaan koko kynsi yhdellä värillä ja sitten on myös kahta eri väriä? Joo, se on nyt ollut suosittua. Digilä. Digidyy. Ei mikään näköislehti.